Moi, mä oon Jenni Dahlman ja mut nyt yllytettiin tällaiseen me naisten laukkuratsiaan. Ensinnäkin mun laukku on ihana Hermes Birkin. Mä oon niiden suuri fani. Mulla on näitä parissa eri värissä, mutta tää musta alu ensimmäinen ja se on ehkä niistä kaikista rakkain ja eniten käytössä ollut. Sitten, mitä sieltä löytyy? Yllätyksiä. Ensin vesipullo. Puhelin, aina mukana. Lompakko, myös hyvin tarpeellinen. Ihana Chanelin pikkulompakko. Mahtuu enemmän tavaraa laukkuun, kun ottaa tällaisen pienemmän lompakon. Hiuslenksu. Vaseliinia. Joo, se on hyvä huulille tälleen talvella. Auton pemarin avaimet. Ksylitolienkkipurkkaa. Pitää freesinä koko päivän. Hiuslakkaa löytyy. Kolbelin minikoko. Sephoran käsirasva. Talvisin aina kuivuu kädet niin paljon, että pitää olla käsirasva varmuuden vuoksi laukussa. Sitten pahanpäivän varalle Purana 400. Kapseleita, nämä on parempia, kun ne ihan tavalliset. Näistä lähtee nopeammin pääkipu pois näistä kapseleista. Puolet näköjään käytetty. Sitten pikku välipalaa, eli Kokovin supersnäksejä. Appelsiini ja cashew maussa. Puhelimia lisää, toinen puhelin. Elikkä tää oli joulupukilta. Kaksin kappaleen pitää olla, kiireinen nainen. Sitten täältä löytyy Sephoran huulirasva. Lisää, siellähän oli jo toi vaseliini. Sitten löytyy Chanelin huulikiilto. L'Oreal Pariin huulikiilto. Sitten kynsilakkaa, että jos päivän mittaan alkaa kynnet repsahtaa, niin voi sieltä laittaa lisää. Eli L'Orean pariin tuollainen vaalea, ihana kynsilakka. Ja sitten alkaakin olla aika tyhjä, mutta vielä viimeinen, eli visinen silmätipat, kun on pitkiä kuvauspäiviä, niin joskus alkaa silmät väsyä ja punottaa, niin sitten näihin joutuu turvautumaan. Siinäpä se sitten olikin.